Lämpötila Helsingissä on 10 astetta. MS Finlandian miehistö kiittää teitä tästä matkasta ja toivottaa teidät tervetulleeksi uudelleen. Mahtaminen Raunahärän, viikomella välillä teille Helsingin Forssa on cirka 10 minuuttia. Lastien Chevrolet XX info alla. Sampio Biochauffeuren on pidetty syöpäsi Helsingin puudun. Lämpien rikasta on tehty puudunen, Panuoman Airways. Temperatuurin Helsingin Forssa on 5 graadia. Thank you.